Koko hyvä kulma ja onpa kaunis kavennus! Sakari Mattila jälleen todella kliininen vapaapotkumaali. Ja tästä sitten Helsingin IFK saa varmasti. Hyvä on tämäkin lyönti, mutta joi. Herranen aika mikä peli! Ja Pempeli voittaa peli! Uskomaton nousu! Tämän vuosikymmenen hienoin peli tähän mennessä! 1-9 tappioasemasta! 9-9 ja kenttä rullaa siinä vieläkin! Stenforsin maajoukkueuran maali numero 17. Se painuu Edlingin puikoista sisään ja 6-5 on taululla.